ole vielä ehtinyt leipoa noita pipareita valmiiksi, enkä mä nyt enää niitä kerkeen leipomaan. Kyllä Jaska hoitaa. Kiitti kulta! Ja sen talon kuorutat vaniljalla. Talon? Niin, siis mähän lupasin sun veljen lapsille sen piparkakkutalon. Mimmos? Onks piirustuksia? Piirrät muodot siihen, niin tulee just eikä melkein. No kai sä nyt osaat itekin yhden talon piirtää. Piirrät tai en rupee leipoa.